Täältä terve. Ja edellisessä jaksossa aloitettiin se maissin ö, silppuaminen ja nyt on vähän niinku loppusuoralla homma. Ja meillä on semmonen tilanne, että tuota, meillä on tuolla ei tästä nyt oikein näy. Käydään tosta nopeasti vilkaisemassa tuolla. Tuolla on ne 2 siiloa melkein täynnä tuolla. Siellä on joku 550 000 litraa. Ja tässä on sitten tässä on nyt 174 000 oisko? Ja tosta tulee vähän lisää. Ja sieltä tulee ehkä 1 kuorma vähän yli sieltä pellolta vielä, niin tähänkin tulee sellainen 300 000. Mutta peruutetaan tää Jallun rekka. Me käytetään nyt tätä, kun tää on vähän isompi kuin tuo meidän peräkärry. Se traktorin peräkärry, niin käytetään tätä nyt, kun tää otetaan tuohon vähän keskelle laakasiiloa ja ostetaan pikkasen tonne ylös ja kipataan siihen. Vähän ajetaan eteenpäin ja tulee pikkasen yli. Mut joo, nyt siinä on se 235 000 ja meidän pitää sitten vielä kaupalta käydä hakemassa nuo laakasiilo jyrä otetaan sieltä, vuokrataan ja ehkä semmonen tasoitin tai levelleri tohon eteen, niin voi sitten työnnellä vähän sen ja tasoitella, mutta katsotaan otetaanko sitä eteen sitten. Se vähän, siinä käy silleen, että se työntää vähän liikaa tavaraa tuonne eteenpäin, niin se tursuaa sitten sieltä vähän niinku yli, niin sekään ei ole hyvä. Mä luulen, että me otetaan se siilon pakkaa ja vaan vuokrataan sieltä ja käydään tuolla isolla massikalla hakee se ja laitetaan painavimmat etupainot eteen ja sitten aletaan tamppaamaan. Ja tämän verran täällä olisi jäljellä. Tästä tulee ehkä just se 1 kuorma vähän yli voi tulla. Ja mä en edes tiedä muuten missä vaiheessa mennään tuolla 1,9. Kohta meillä lähtee taas rahaa näköjään. Vuokrakuluja, mutta no, sille nyt ei vaan voi minkään. Se huomasi meidän kärryn. Pistetään laitteet päälle. Tää renki hommii. Ja myös seurataan sitten tällä Jallun rekalla sitten sitä. Ja 5,5-300. Semmonen. Tulisiko 900 000? Se olisi aika kova määrä kyllä rehua kaikkineen. Meidän pitää vielä saada sit johonkin mahtumaan ne ylimääräiset sieltä, kun se on vähän levinnyt se. Laitetaan vakionopeus päälle. Katsotaan, onko 9 kilometriä sopiva. Ei taida olla. Nostetaan 10. Niin ehditään vähän mukaan. Ja katsotaan vähän, että kuinka paljon tästä ekasta suorasta tulee, niin sit pystytään pikkasen laskemaan että kuinka paljon tätä vielä tulee täältä, mutta kyllä tätä jonkun verran tulee.
semmonen 16-17 000 per niinku. Joo. 17, melkein 18 tonnia. Elikkä seuraava olisi sitten 35 ja yhden kerran tänne. Kyllä tästä varmaan 2 rekkaa muuten tulee vielä. En tiedä. No siinä. Vakkari päälle ja menoks. Mut se oli kyllä hyvä, kun toi kana kävi auttamassa minua. Tässä oltais muuten aika paljon syvemmällä suossa, jos ei olisi käynyt tässä sitten Teua auttamassa. Anteeksi, mummohan se oli eikä kana. Niin mummo kävi auttamassa ja saatiin aika hyvin tehtyä ja on tässä niinku päivä kyllä mennyt. Kello on nyt tulee kohta 6 illalla ja kohta pitäisi tulla vesisateetkin tulee, muistaakseni olisiko 11. En tiedä, oisko ehtinyt vielä niinku. Ei me kyllä varmaan tänään jakseta mitään niittohommia tehdä. Minä luulen, että ne niittohommat jää sitten lokakuun 2. tai ihan sitten marraskuullekin voitais jättää niitä. Voi. Ja siitä lähdetään taas. Ties monennettako kertaa. On tää sellaista souta kyllä, että tää ei paremmasta väliä. On 40 000 litraa taas kyydissä. Päästään varmaan tähän puoleen väliin takaisinpäin tullessa, niin sitten tää rekka on taas täynnä. Minä luulen, että tää on täynnä. Tai niinku 50 000 on täällä päädyssä, niin no aika aika hyvä suhteellisen hyvä arvio. Ehkä pikkasen alle. Tää vähän lyhenee tää pelto tuosta ja no ei se nyt niin 49 000 litraa. Ja sit lähdetään taas. Mut joo, minä teen tän loppuun ja katsotaan sit että kuinka paljon meillä sitä rehua sitten loppujen lopuksi niinku tuli, niin nähdään ja kohta siellä meidän tilalla. No niin, nyt tulee viimeinen kuorma pellolta. Vajaa 50 000 litraa ja se on, laitteet lähti jo kauppiaalle ja noin silppuri siis ja se leikkuuterä ja nää odottaa tässä, että päästäis tamppaamaan, mutta mä luulen, että mä hoidan sen tamppaamisen sitten vasta huomenna tai katsotaan, jos tänään illan lehtiä, mutta taas keskelle.
Peruutetaan vähän se jallun rekkaa. Tää on kyllä ollut kätevä laite tässä hommassa, että suosittelen kyllä tuota. Et rekalla rehun tekeminen on tälle irtorehun, niin aika hyvä homma on. Noin, sinne meni viimeiset roposetkin. Käydään vilkaisemassa paljon siellä suunnilleen on. 315 000 litraa on tässä siilossa. Ja täältä varmaan tursus pikkasen yli jo. Siellä on joku 320. Veikkaan. Nää pitää vielä kurottajalla tai merlolla sitten nostella takaisin noin. Ja koitetaan saada sitten noin siilot vähän parempaan kuntoon. Täälläkin on paljon enemmän vielä tätä. Voitaisiin itse asiassa ottaa tuo merlo tuohon ja kokeillaan tuosta. Minä haluan kokeilla, että pystyykö tuolta sivusta niitä nostamaan. Jätetään toi trukkipiikit siihen. Täällä on muistaakseni kiveä vai mitä tässä? Kipataan ne tohon. Nää on jäänyt noilta rakennusmieheltä vähän ylimääräisiksi, niin oho. Mä tajan tehdä sille, että kipataan nää tohon kärryyn ja viedään sinne yläpihan siiloon sitten nää. No. Tuosta. Siistitään pihaa samalla. Noin. Siellä on nyt 5000 litraa ja noin. Mut minä jatkan tän siilojen kanssa kikkailua ja nähdään myös sitten huomenna aamulla. Katsotaan, että onko nämä siilot vielä kiinni. Mä luulen, että mulla jää se tamppaaminen kyllä aamuun, kun siinä voi tovi vierähtää, niin voi olla, että työ näette sitten videota tamppaamisestakin. Noin. Et se ei ole kuitenkaan mikään ihan pikkuhomma, kun tää suljetaan nää laakasiilot. Mut joo, nähdään aamulla ja katsotaan sitten mikä on tilanne. No niin, nyt ollaan täällä aumantamppauspuuhissa ja minä vuokrasin tuollaisen niin sanotun tampparin, tai miksikä sitä sanotaan.
Ja se on aika toimiva peli, että siinä on 4000 kiloa painoa siinä vehkeessä. Ja traktorissa on semmonen 15 500 kiloa, kun lasketaan toi etupaino, niin tässä on melkein 20 000 kiloa painoa tässä yhdistelmässä. Nyt niin kuin huomaatte, niin tää puoli on pakattu. Sieltä vähän lähti tavaraa pois, kun se on aina pakatessa, niin vähän se valuu tonne yli. Pitää sit noin ylimenevät ottaa teuon tuosta pois ja viedä sinne yläpihan siiloon tai laakasiiloon. Tääkin on nyt mitäs tässä on 85% ja tässä on 257 000 ja täällä on 245 000, niin no siinä on semmonen pikkasen yli 500 000 litraa rehua tulossa ja sitten tosta ylimenevästä. Mä en tiedä, kuinka paljon tuohon sitten jää. Miehän olisin voinut niinku yrittää tuoda sitä kauhalla tänne ylemmäs, mutta sit ajattelin, että mie tamppaan nää 2 ja sitten mitä siitä jää yli, niin viiää tonne yläpihalle sitten kärryllä. Niin päässään sitten ehkä vähän helpommalla sit. Se on aina kun se niinku raahaa rehua tänne tai silppua tänne ylemmäs, niin se on aina vähän vaikeuttaa tamppaamista. Ja se on sellaista puljaamista, että sitä mukaan kun sitä tuodaan, niin sitä mukaan sitä leviää sitten tonne alaspäin. Ja katsotaan sitten minkälaiseen määrään myö päästään sitten lopullisessa. Mutta minä veikkaan, että meillä on se 900 000 litraa kaikkinensa tätä rehua. Ja se olisi aika hyvä määrä tuollaisesta yhdestä pellosta. Niin katsotaan kuinka paljon. Meillä on nyt, me ollaan 96 tässäkin. Katsotaan saadaanko me kohta sitten lyötyä siilot kiinni. Ihan just tulee valmiiksi. Yhden kerran tänne taakse ja sitten kun ajetaan pois, niin se pitäisi olla aikaa liki siinä. Nyt on 99 ja peruutetaan ihan pikkasen, niin se on siinä. Noin 100, 255 500 jotain. Nyt sitten mennään tänne ja aloittaa todella peittää, siellä 255 269 litraa kyllä. Ja sitten tämä 245 000 kyllä. Ja sitten noin myötosta otetaan kauhalla sitten kyytiin ja saadaan tänne yläpihalle sitten. Meillä on täällä vielä tampattavaa käymässä vilkaisemassa. Mä veikkaan, että tosta tulee joku ainakin 50 000 litraa tulee tuosta. Mietit, miten me nyt tänne pääsemme. Melkein pitäisi mennä niin sanotusti perse edellä puuhun. Mutta tässä tapauksessa mennään perse edellä puun vierestä. Ja mahtuuko sitä? Mahtuuhan tää, kun ottaa vaan kohilleen. Se, että päästäänkö me tonne päälle ja jäädäänkö me jumiin, onkin sit ihan toinen juttu. Nyt tässä pitää olla kyllä hyvinkin varovainen. No niin, siellä ollaan jo jumissa. Voi helkutti. Nyt on Teuvo pulassa. Onneksi jotenkin päästiin vähän sen. Tämän kanssa pitää olla tosi varovainen, ettei niinku liian suoraan yritä niinku tuosta mennä, kun muuta se jää tuohon tiettyyn pisteeseen, niinku toikin on tossa.
Suomessahan noilla etupyörillä vähän saatu just tolle. Nyt siihen ei pitäisi jäädä enää niin pahasti kiinni. Vähän on työsarkaa tässäkin, mutta täälläkin on 348 000 litraa nyt jo. Ja tää tulee vähän yli, niin ne veikkaan, että tänne tulee se 400 000 litraa, niin kyllä siellä 900, lähellä miljoonaa litraa me ollaan. 900 000 ainakin tulee. Ja päästäänkö tosta nyt? Päästään. Jos me tänne pikkuhiljaa päästäis tänne vähän kauemmas ja sit tullaan aina takaisin. Niin. Mut tämmöstä tää tamppaaminen siitä on, nyt lasketaan taas toi. Pikkasen vähän pidemmälle ja sit kun otetaan vähän täältä sivusta, niin saadaan sitä vähän, mutta yritetään välttää noita korkeita kohtia, kun se jää niin pirun helposti tuo traktori kiinni niihin. Tuo renkaa kun laittaa siihen korkean kohtaan, niin sille ei ole merkitystä. Niin kuin tostakin tuosta keskeltä etupyörällä meittiin, niin se mukavasti vähän madaltaa sitä. Nyt on kuitenkin tasoitettu jo niinku puolet tästä siilosta. Nyt voitaisiin yrittää vähän taaksepäin, ei enempää. Noin. Nyt se on aika tasainen oloinen. Tää on huomattavasti. Saadaanko etupyörällä toi reuna tosta vähän tampattua? Noin justiinsa. Vähän se nousee sieltä vielä. Nyt se osuu tohon tolppaan. Minä laitoin tänne vähän valoja, kun minä veikkaan, että täällä on mukavampi sitten illalla työskennellä hakea tuota rehua, kun täällä on vähän niinku valoja. Niin on mukavampi sitten työskennellä tulevaisuudessa. Tääkin 32% on jo. Tampat on vähän huonossa paikassa toi keskimmäinen lamppu. Pitäis saada toi patti tosta pois. Saataisiko me... No nyt me ollaan jumissa. Noin. Sitten tiputetaan toi pakkaaja. Vai miksikä sitä sanoo? Kivasti se jää tohon. Pakko yrittää näillä renkailla saada sitä vähän en tiedä, että olisiko tuolla ollut tuolla Mothupin puolella jotain parempia tamppaa pakkaajia, mutta tulee niin harvoin tätä tehty, että se nyt saa mennä tälläkin. Tää on kuitenkin nyt 39%. Me päästään melkein päädystä päätyyn nyt tulemaan. Että aika hyvin. Ei liian syvällä. Tossa on tuo reuna, mikä minua vähän häiritsee. Minä haluaisin sen pois tuosta. Vähän se tursua tuolta läpi, niin kuin näette tuolta sivusta. Mutta tämmöstä tää tamppaaminen on ja tälle puolelle sitten tuohon päätyy laittaa ne loput, mitä sieltä jää yli. Ja mitä tuonne toiselle puolelle jää sitten yli menevää, niin se on sekin otetaan sieltä vähän näkyviä tätä siiloa molemmilta puolelta, niin saataisiko tosta tuolla renkaalla tampattua toi. Nyt ei saa tippua tällä traktorilla alas täältä ainakaan, että se on
Se ei olisi hyvä juttu. Tossa on tommonen joku kuoppa jäänyt. Pitäisi olla se leveleri, niin me saataisiin tää niinku vähän tasaisemmaksi. Ehkä tää tästä pikkuhiljaa. Se on nyt jo huomattavasti pienempi tuo kökö tossa. Toisellakin puolella on muutama, noita otetaan ne kohta sieltä kun saadaan. Ottaa aina toi kiinni toi. Noin. Oi. Mut joo, mie jatkan tätä tamppaamista ja me nähdään sitten kun tää on ready, niin suljetaan tää ja katsotaan mikä on sitten kokonaismäärä. Mut joo, nähdään ihan Kotkasen kuluttua. A few moments later. Kaikki siilot on pakattuna ja suljetaan tääkin siilo, noin 2 on suljettu, siellä oli 490 000 litraa yhteensä tai 491 000 ja täällä on 378, niin se tekee semmoisen, mitä se nyt tekee, 700 800, tekeekö se nyt sen 870 000 litraa rehua sitten. Ja en tiedä jäikö tänne nyt pikkasen vielä. No se on ihan vähän jäi tuo. Siinä on ehkä yksi kauhallinen myös saadaan. Otetaan se tuolla merrolla sitten tuosta pois ja saadaan sekin siitä pois. Mutta tää meni oikeastaan aikaa hyvin. Tohon jäi kyllä tuollainen kuoppa, mikä mua häiritsee, mutta se on mitä se nyt on. Meillä on tässä nyt kuitenkin niinku 800, vajaa 900 000 litraa rehua tulossa, niin se on ensi talveksi ja kevääksi sitten aika hyvä määrä on rehua, että käytetään ensin tuolta noin ja sitten tää on vähän niinku vara. Silloin katsotaan kuinka pitkäksi aikaa nää sitten riittää meille. Jos meillä tulee nyt siitä härkiä vähän enemmän nyt marras-joulukuu paikkeilla, niin sitten se voi olla vähän ensi keväänä, niin tää rupeaa olemaan tää rehukulutus pikkasen toista, mitä meillä nykyään on. Mutta semmoista. Saatiin tää homma ainakin tehtyä ja kiitoksia vielä mummolle avusta, kun olit silppuamassa näitä. Tässä nyt mummo näet, että nää on nyt täällä meidän laakasiilossa. Kaikki maissit on sitten siellä kattoo peurat ihmeessä, että missäs meidän ruoat on. Ja tosiaan sitten ainakin näillä näkymillä niin nää olisi valmiit korjattavaksi, mutta voi olla, että Teuvo tekee sen vasta marraskuussa sitten. Otetaan vielä yksi kasvuaste siihen varmaan, katsotaan. Ja tehdään heinää enimmäkseen näistä. Ainakin tuosta noin alapellot kaikki niin heinälle ja katsotaan kuinka paljon heinää tulee. Sitten viimeisenä lyödään tää pelto ja sitten toi eläinautas niitetään se, katsotaan se sitten että tehdäänkö niistä sitten rehupaaleja vielä lisäksi. Se riippuu ihan siitä heinän määrästä. Ja ajatellaan, että jos meillä on vajaa 900 000 litraa rehua, niin meillä pitäisi olla sitten 300 000 litraa heinää, joka tarkoittaa sitten, että semmonen 50 paalia
heinää. Se tulee kyllä aika keposeen. Minusta tuntuu, että tuosta tulee aika paljon. Tuosta tulee varmaan 100 paaleja näistä yhteensä. Mut katsotaan sitä sit Mut Teuvo lähtee nyt johonkin hommiin. Teuvon pitäisi alkaa kylvämään yhtä peltoakin. Niin se on tää pelto, mistä maissi otettiin, niin se on murskattu ja se olisi kylvyä vailla. Ja sittenhän meillä on tuossa kasvaa vehnää. Ja tossa kasvaa rypsiä. Ja tuolla kasvaa vehnää. Ja tohon myö varmaan vetää jotain durraa tai jotain, ehkä katsotaan. Minä en tiedä mitä saa nyt kylvää. Voi olla, että se durran kylvöhän onkin vasta tuolla huhtikuussa, että nyt sais kylvää ohraa. Tai sitten me lyövään siihen uudestaan maissia, mutta se näkee sitten. Näillä näkymin siihen tulee joko durraa tai maissia. Että vehnäähän meillä tulee sieltä jonkun verran ja siitä riittää sitten noille possuille ja kanoille sun muille. Mutta Teuvo lähtee nyt johonkin hommiin ja nähdään myös sitten hetken päästä. Tai oikeastaan tehdään silleen, että Teuvo jättää tän tähän ja siellä sitten otat nuo kanavat seuraukseen. Minun kanavan ja Noveksin kanavan tai Jallun kanavan ja sitten otetaan toi mummon kanava, eli kanan kanava ja niin, mitä sitä sadepäivänä muuta voi tehdä, kun ottaa vähän rennosti, pistetään sauna tulille ja jossain vaiheessa, mutta minä jotain hommaa tässä kehittelen vielä tämän päivän aikana, mutta kiitos kun katoit ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens.